kattokaa, silloin kun ne on tuossa yhdessä kohdassa silleen. Niin on, mutta sitten tuo tulee tuolta perästä, niin ottaako se meidät niin kiinni? Ottaa varma. Pitäisikö meillä nyt niinkö tässä kohti lähteä ja sitten? Joo. Nyt! Se olisi niinkö plääni. Noni. Seuraavalla. Y. Mitä? Mitä vittu? Mitä vittua? Niin mikä se meidän plääni oli? Ei jumalaut. Ei vittu pojat nyt rauhassa. Ei. Hypätkää seuraava. Hypätkää seuraava. Ei varmaan hypätä. Tuu ylös. Ei. Ja idiimä. Ei. Tää vittua elää Jonne. Jonne. Et tipu. Jonne, sä et tipu. Jupe, älä liiku. On paikalla. Mitä? Elä... Tuon. Ei. Saakeli. Tee sitä älä naurata. Ai saakeli ja John Raisanen. Nyt jos joku tippuu, niin saa multa kikkeriä ensi viikolla. Ja sitten voi vettää putki. Ei voinutkaan. Mä katsoin vähän väärin. Vittu vaan tyhmä jätkä. Vittu sen näki koko ajan. Näin. Wii. Wii. Helvetti. Okei, sieltä tuli toinen. Kane. Konnektorissa, ei kun junglessa jopa yksi. Ander. Junglessa jo. No hyppäsi Windowsista, saattaa tulla CD:stä sen eikä. Ei kai. Midiservissä. Jee, spittaa hottiin laavaa. Tuun tää vittu pellit meikä mekis kaataa. Et sä tuu kyl muijaa edes saamaan. Ei kyllä mäkään, mutta siksi me myös pannaan. Siellä oli sairas pelimuoto siellä. Sairas pelimuoto. Sairas pelimuoto. Kerro vähän lisää siitä sairas pelimuodosta. Laita viestiä sitten, kun oot luvella. Okei, okay. Laita vittu viestiä. Mut sä voit alkaa vittu sitten vähän miettiä. Ei saa. Rockstar Made. Joo, se ei oo kartin Rockstar Made. Never too much. Täh? Never too much. Kriisari. Never too much. Ei varmasti. Kriisari. Miksi mä haluat Kriisari tästä? Kriisari. Mä haluan nähdä, soiko kartin mukaan GT, se ei varmasti soi. Miten mä tosta? More. Joo. Et tuo menee tonne, se ei vaan... Toi... Sitten tää... ihan pikkusen... Tuo ihan pikkusen tuo. Kamo! Mikä tää passi oli? Mikä tää kuvio oli? Litri Overwatch. Ei, kun joo. Tää vaan Thunderia pelaat. Eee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 e
lähen jo, koita sä selitellä Peralle. Mä oon menettänyt se addiktio. Mä lähen jo mor... No niin, mä ylipuhun Perasut, okei. Okay. My name is Saul Goodman and welcome to this motherfucking shit. Okei, okay, ekanakin. Jos sä meet War Thunderia, kenen kanssa sä pelatit? Yksin. Ai. Yksin pelaaminen on huono. Very bad for your brain and your body. Because if you're playing with friends, it's 2 times more fun. Okei, okay, pelataan Overwatchia, eli 1.2 times more fun, because Overwatch is fucking ass, okei, okay, but it's still more fun, and we can try to play as a team, so your coordination and team play improves, and you play Bastion, so you become better with Bastion, your aim becomes better, and when you shoot the fucking turret, you get dopamine in your brain, when you
May I'm pocketing you as mercy? Okay, maybe Brigitte, but one game at mercy. I'm pocketing you, and then you. Okay, what the hell is this? Mitä? Mitä tapahtuu? Nää on varmaan jotakin sairaat. Iso voitto. Joo! Joo! 15x! Joo! 15x! Joo, vai 15x? Nei. Paljon tuntuu. 144! Jäps! Mitä? Ei vittu. Okei. Hei, ku... Mitä? Oi että mikä tää boosteri on? Okei. Mä oon pitkä aikaa juonu. Okei. Okay. 240. Jepsy. Mä en muistanut, että tää boosteri on näin hyvä. Jep. Onko 15x? Joo, ota kilipi. Ei. Mennee pusemaan. No ne. Näin saakeli 80. No ne. Mitä nää sanoit täällä? Mitä nää sanoit? Mi... Meitsi on super high. Mikissä mä oon superfly. Yeah. Mitä mä täst nyt sain? Mikki mä hain ja sitten shooter it vain. Yeah. Meikä lucky mies ku Kyytmäni. Yeah. It is the player's computer or... Okei, juu heittää vähän English. Meikä heittää tässä rapis vähän English. Okei, eli meikä on from the who. Ja jos sä tuut mua vasta, niin mä shoot vaan pull a poo. Yeah, I'm gonna shoot your fucking hell. You won't try catch up, mitä tiedä lankoi, mut on vitu kairat. What the hell? Vittu kun on persetä kiinni, vittu. Arauta. Ei vittu. Miksi se ei vittu osu? Eikö nyt se on kiinni? Mikä oli siellä yhdessä vai? En mä näin aijaa. Ja tuolla oli... PERKELE! Vittu mä jos mä kuolen tähän taas. Vittu tää onkin nää pelottava. Fii vittu! Vittu. Ei vittu Aaron! Ei! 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 Voi vittu. Yritti. Tää vipua. Joo, se tulli. Katella. Ei, mä vetiks se muuhun. Ai saatana. Tää on vittu. Toiselle puolelle. Mä menen toiselle puolelle kääntää vivuuttiin. Mitä vittua? Okei! Okay, mitä vittua? Jupe syötiin vittu ikkunasta. Joku vaan otti ja söi sen vittu. Mikä on tuolla Emil? Mä kuulin askelia ja laitoin oven kiinni. Emil? Tuolla oli joku vitu iso hämähäkki. HUAAA! Mikä on sieni? Mä käyn vääntään tää. Haluatko tehdä palveluksia? No. Hä? Hä? No. Tänne. Mitä? Pitäisikö vääntää tuo vipu tuosta vaikka? Eikö
mä puhun Linnealle, en mä sulle puhu. Voi vittu! Äskö, mulla aukes. Aukesko? Mitä vittua? Se vissiin bugas vasta. Joo, mitä? Mitä vittua? Mikä täältä tulee? Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu! Ei helvetti! Ei vittu! Sä oot tullut! Sä oot tullut! Mitä se on? Tulleeko? Tulleeko? Ei oo! Mitä vittu? Sinistä valoa piti! Ei sitä... Moottori saa! Ui! Mitä? Mitä vittua tapahtuu? Tulleeko se? En mä tiedä. Aaaa! Ei vittu! Ei vittu! Meillä ei oo moottorisa! Aa vittu! Ei! Noniin, vittu mä kuolin, kun te saatanan vitu paviaanit blokkasitte sitä ovea. Ei päässy eteenpäin. Pitäis me jäädä tänne ja jätetään Aartoa. Elää! Sit se monsteri jättää sitä sitten. Ootetaan. Se monsteri lähtee Aartoon. Kato, se lähti tuosta. Mä en tiedä. Ei lähty. Hypätään nyt. Ei vittu. Se on kuollu! Se on kuollu! Ah! Mä lähen tänne. Ei vittu! Mä lähen tänne suuntaan. Ei vittu! Jupe, me ollaan entisiä. Vittu, tää on pimeä. Sit tuo musiikki muuttuu. Joo. Kun me juostiin tänne. Hei, lappuja, lappuja. Mitä vittua? Se, kattokaa tää, kattokaa nää laput, kattoitteko te? No. Control the engine. Throw it. Tässä on ilotulitteita. Näitä pitää heittää niitä silmiin päin. No niin, heitetään. Ketä? No niin, ehkä nää kattonut tää lappua. No siinä. Tuossa on joku silmä. Naps! No mitä vittua? Mitä vittua? Vittua. Vittua ei jaksa tää vitun peliä. Vittu tänne niitä ilotulitteita. Tuottakaa vittu. Saatana. Ui. Ui. Vittu, mitä helvetti. Yeah. Nyt on niinku tosi hyvä. Noni, nyt otetaan niitä jokaiselle kaksi. Ei helvetti! No mimut on äiti. Me vittu pakotti mut me vaan kauhupeviä. Äiti. Tossa on keltainen, onko? Siinä menee se... Joo, se oli keltainen. Vittuun vittu. Vähän tuo kyllä läski, vois keksiä parempaa tekemistä. Missä mä oon? Missä vitussa mä oon? Sinä on vaikka, et lähtee salillessa. Joutuuko tää aloittaa? Aaaaaa! Nyt ne taas on tässä, mitä helvetti. Oho! Vittu. Hei, mä keksin hyvän hauskan jutun, mitä tehdään. Nara. Tehdään tälle. Näin. Sit tulee tsika tänne. Missä se on? Mikä tää hauska juttu? Vittu. Mitä se tsika on? Hei. No vittu, noni. Sit tsika tulee. Tsika on tos. Nyt tsika on tota. Se lähtee sen perään. Sit se luulee, että se saa mut. Mut sinne mennäänkin tänne sisälle! Ei vittu, mikä trolli juttu oikein. Niin oliko asia vittu? Joo, kerro vaan. No anna käy. Taanko mun vittu lähteä tästä robotista oikeesti? Me... Okei! Hetkona. Tätä on ihan muokkien kanssa, mutta ei ole niin kyllä tämmönen nähnyt ihan. Katsotaan mitä tätä löytyy. Ennyt mi-omonia.
löytyy markkinanni. Löytyy tuota monien noin, niin niillä on niin monia jäljellä. Hei, sulla, onko sulla mappi puhelimessa? Eikö sinä se ole väässä vaksissa? Ei. Outo paikka. Hei, tässä näkyy vähän tuota mappia. Ne löytyy, löytyy. Ne löytyy, ne meni Anteli. Ne meillä on täällä tämmönen toke, mitä voi niinku etsiä. Tähän voi mennä niinku haluaa. Mutta mä en nyt mennyt hymään, niin mä voin mennä siihen. Niin ne meillä löytyy tänne näitä piirrytty, ja ne on niinku lähtenyt, niin me meni, ennen me meni ikaa. Ja niin me meni ikaa ja moni, niin. Täällä on niinku veni. Mutta veni on tällä hetkellä, että johon niin sieltä täällä. Ja täällä on Hanevu. Ja täällä on Montecomerin homeni. Ja nää on niinku, ne on niinku ohi. Että se on niinku niinkin nuo Montecomerin. Sun pitää aina portaille. Ei ku, en vittu tiiäs. Ja nää on niinku kitara, nää on niinku monien kitara. Tuli vaan niinku kiinni, mä yritän katto valkoa. Niin täällä on, tän on monien alas. Mä vähän menin siellä ja tähän. Mä kuolin jonne! Mä lähden karkuun. Mä kaisin kuolemis. Nokki, nokki. Tää on meikän perses tää yks aja. Oh my days! Vittu toi oli sairas! Miks mä tekisin näin? Mitä mä tein? Japs! Let's go, japs! Japs, japs, japs. Japs. Joo, miten tää? Mitä? Ländäs toi, joo. Mitenhän? Mä en kyllä ehkä kehtoa tätä tähän vettä. Laita, laita. Tää. Laita, laita. No niin. Hei, miksi sä menit pois? No en mä halua, että alkaa alusta tämän passin. Mene nyt! Oh! Mä oon nyt mennyt ihan liikaa. Elää! Sä nyt koske siihen. Elää koskes! Oho! Ei. Ai saa. Ai! Chica. Katsotaanko mä arvoista paikkaa? Elää, please! Tämän kerran. Nää näytit sen jo. Oho. No mutta kun nää paskoit sen oveen ja kaikki. Mitä? Okei. Miks tää oota, sihisi? Elä vielä, elä vielä, elä vielä. Miks tää moottori sihisi? Tää on tullut käydä. No. Sinne lähti ovi. Mihin lähti ovi? Sinne lähti, kato ei oo ovea sen. Aa, ah, siinä on. Ei jatka seli. I'm late tässä etupaikalla. Tässäkö on ovi? No nyt ei oo ennen kuin jätkä paskose. Mitä ennen paskose? Joo. Mitä älä selitä? Hakka hommaa auto. Okay, you're real, okay? Just like your hair system. Your discourse is poisonous and reductive. Okay, folks, here is the plan. The air team provides cover while the water team gains access to codename Bogdan's submarine. Makes contact with our source on board and uploads Clifford to the submarine system. Then the big boys take it from there. Oui. Oh, an excellent plan. We've got a global crisis, diplomacy and... Se on entinen kaveri. Tuu tänne, tuu tänne, tuu tänne. Ui vittu, älä mene siihen! Mikä? Ei jumalauta, ei tämä. Miksi se bugaa? Olla. Toi bugaa toi yks eläin. Se bugaa aina täällä. Näkikö ne, se oli paikallaan? Kato. Täällä on monsi. Ehkä se kato. Nukkuu. Näkikö ne? Mitä tekee ei kaveri? Okei. Okay. Mitä? Ei. Eikö se ole jippi? Mitä? Hei. Miksi se... Mä tein... Joo. Ö
aivan kipiä juuri siellä on. Miten se voi lähteä? Emeli, siitä on semmosia vitu taulukkaita, sehän vitu älyy. Niin, tää on tosi hyvä. Get your bitch ass out of here, haastaks sä? Ei vittu. Noni. Aa, niin tässä, tuot sä vittu. Meillä on se. Elä vittu! Pussia mä. Haasta uudestaan vittu pelle. Kenet se? Kenet se tappo tuolla? Tämä on tuo, ei mennä vittu rahaa muutenkaan. Jumalauta. Mikä jää? Tässä on yrittävä takas. Joku vaan, ei vittu. Oliko se Eevi, joka tapettiin sinne? Kuka se on jopeeksi? Se Eevi on kyllä kuullut. Ei. Se on jopeeksi. Ei lähelle sinne kuten asiaan. Ja siitä. Ja siitä. Tässä on kyllä. Hui. Joo ei. Yrittää tulla. Mut meikä. Joo. Vittu kun ulos vellään. Yritä! Ei käy. Mitä se tekee se kai? Ai saatana! Mitä ai saatana! Toi vittu mä en saa ei. Nameless on tulossa vielä. Toi vittu. Jos on kaksi vihreä. Mä rakeen. Miten me haetaan? Mä hankin ruumista vaan, sain. Tuo ladderi kanssa. Oho. Mistä vittu luotu? Miten paljon täällä on ampiaisia? Ai saatana! Miks siinä on mun kimpussa? Mitä vittua? Tää ei hyppää. Tää ei hyppää nyt tää vitun läski. Lähetäkö me? Tässä ei. Nyt tämäkin kuolee. Mäkin. Sitten tulee tänne shippiin. Ei saa. No en tiedä vähän kaveri. Ei saa. Ei saa. Ei saa. Ei saa. Laita se laturi sille, että nää voit pelata sinne samalla. Hakataan vittu puuta, että saa puukamppeet nopii. Hakataan tosta. Mikä on tämä? Mitä? Kaveri polttaa jointtia. Mitä? Vittu mikä kokoinen jointti. Mistä nää otti to? Mistä nää otti to? Ei rupaa, mä muuten tiput tänne alas. Tipuin alas. Miks sä tiput alas? Vahinko. Mitä jos lähtis nyt? Menisikö ne itelle kaikki siihen? Niillä. Aa! Niin onko ne itemmit täällä? Mitä lähtee? Ei vittu! Mä vittu lähtee! Ei vittu jätkät, mä käynnistin shipiin! Vittu. Ottakaa äkkiä ne itemmit! Kuka vittu käynnisti shipiin? Ai saakeli. Mä vittu sen shipiin käynnistin. Tsiikas tää! Mitä? Elä! Joo! Mitä? Samaa aikaa! Joo! Hei, mihin me mentiin äsken? Mihin se Juuso meni? Mä mentiin muista tonne alle ja Juuso sanoi, että tänne. Ui! Mikä sua vaivaa? Ui! Eihän taas se monsteri kummiskaan. Okei! Mä arvan sinne. Ehkä me lähetään vaan. Meillä on niin paljon jo meitä kaikkia nyt. Hei! Ota! Ei kirjoita Jupeille. Otetaan vähän aikaa, että se lähtee ja sitten me jätetään sitä. Se ei ehkä oo siellä. Ääkkää. Sieltä tuli kaksi ötöistä meidän kimppuun heti. Tää on Lutz pelausperä. Mä houkuttelin ne pois tuosta. Niin otat semmosen 15 sekkaa, niin miettästiin ne sitten. Mitä?
Ja op. Eis. Katsotaan menneekö kaveriin. No se oli hyvä. Katsotaan menneekö, luottaako meikäläis. Voinko luottaa? Laskeeko se täällä? Eis. Neeto. No ne. Meikän ruumistakin. Hei. Jupe kiitti kun myytte oranssin meikälle. Thank you. Onks se kenen? Okei. No niin. Lähti sattumakortitkin sieltä. Aha. Sun vuoro. Onko näin? No. Hei. Hei. Mitä on vittu? Kaikki on yhdessä säkissä. Kaikki on yhdessä säkissä. Mitä on vittua? Otetaan sieltä yksitellen kaikki. Ei vissi. Okei. Bitch, sit down. Bitch, me on move. Please anna rahaa mulle. Ei oo. Se oli tuohon. Olihan. Laske kauasta. Missä nää oli? Paljon nää sait? 12, eli tuohon. Ei, mitä vittua se kaveri seposta? Tästä näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kaato me sinne vitun koulu! Okei. Mitä vittua nää teet? Mitä helvettiä? Ai sakka. Vittu, mä olisin itse murhaa ampunut kyllä Assella itse, niin mä olisin viesti. Viestimies on honori hommaa. Mutta meillä oli yhtä paha se koulutushaaramarssi kuin Timpoilla. Oli havu. Eli paljon. Ei siinä oli kaikkia semmosia rasteja. Niin oli meilläkin monta kilometriä. Häh, kerro. Ajoit jollain autolla siinä vaan. En ajanut. Meillä piti semmosia tukkia kantaa, saakeli painovaa. Joo, meillä piti kantaa toisiamme. Ja 60 metriä vittu. Ja JR napsutti. Jos me ei puuttaa, no niin. Vitun pelle. Motio niin sais opettakasi. Kyllä ne tulee tässäkin, mäkin saan koko ajan. Mutta nopeampaa. Täällä ei mitään, ei täällä luurankoja. Täällä on luurankoja. Ei! Niin. Ja kun Jonne on tuolla helvetin kaukana. No ootetaan sitten. Anna piikki vee. No Jupe, kikkaa kaikki muut ja me ite nukkumaan. Sitten me tullaan takaisin kun aamulla. Mä oon tälläkin hetkellä. No niin. Tää on kaksi piikki vee. Jonne on nukkumassa. Aaro, Jupe ei oo nukkumassa. Joo, vitu ihan vittuja. En minä... Mä haluaisin spammipointtua. Niin vitun paskaa. Mä haluaisin spammipointtua. Se on! Jos siinä lukkee niin, niin siinä on. Mutta ihan samaa, mä haluan, että tulee aamut. Mä en tiedä mennä nukkumaan. Ei niin, se JR nukkuu! Ei vettä, mä haluan rakennan omaan taloon. Vittu, mulla on vitu. Menkää helvettiin. Täällä on ampiaspesäkki. Niitä. Aivan sairaan. Mene helvettiin, Juuso, oikeasti. Vittu, sä oot perseestä. Ei. No miksi täällä on vittu katossa reikä? No ei minä tiedä, sitä mä kysyin miksi siinä on reikä. Ala... Tää vittua täällä tapahtuu. Tykkää se ne oli tullut täältä. Minä myöskin hostaa sieltä. Vittu, ei varmaan! Tää tuo on kolom. Jumalauta! Vittu, okei! Vittu, mitkä sepi. Ei ne pitäis oot kaikkia tapettu. Tamo! Mitä vittua, miten ne oot hengissä? Miten sä oot etestä kuulunut? Tää on vandali maata sinne. Tää on ihan turhia. Tää on sun. Mitä vittua! Kova. Oli
plan. Ja mikä ränkki? Pysy samana, let's go! 5 voittoa, 4 häviöä, samana fysy, let's go. Kitto. Jou, mikä tää shotti? Mitä se tekee? Nois. Nice. Joo, tää oli ilme. Elä! Behind! Shankar behind! Ei oo totta, sun yksi juttisista! Jukki behind! Ei kukaan reagoi siihen, kun mä sanon! Ei juttu! Ampukaa, ampukaa! Joo! Triple kill! Mitä nää teet? Mitä nää teet? Okay. Neljäs! Neljäs! Ei. Ei tuu hiiliä! Mä hiilasin sut täyteen ja sit sua hedytettiin eikä kaksi kertaa sen. Onks sulla nanoa? Heitä. Juhu! Mikä toi oli, toi Bobby heitti mut ilmaan vittu? En kuole Mersylle. En voi! Tää vittua. Okei, okay, nice. Eka tapout sieltä. Tää koittaa revaata, eipä revaa. Okei, okay, perautti. Haihan viieskin sieltä vittu. Hollywood! More like Hollywood! This is my one of my favorite maps, guys, so I guarantee we are gonna win this. How are you doing, chat, today? Today we're gonna play some Overwatch and we have a couple of my friends here. Pera and Putkimies. Eemeen sun chattiin tuli teksti. Sun äidiltä sanoi, että Eemin nukkuma. Yeah, my friend, he's speaking Finnish. Can we keep it English, please? Sorry, your mother typed in the chat that you have to go to sleep because it's school tomorrow. Denji, let's go to the arcade after. Can we take Mars away from Pera, please? Yeah, thank you. And let's keep it family friendly, please. No bullying in my chat. No ei. Justiinsa. Do you think I'm pretty? Tatu, mä oon vannoissa, saat tuossa pahitikään. Perkele! No mitä ää itee, tu mä kirjaimellisesti koitin lentää pois sun luokaa. Mä koitin vittu lentää! Mitä? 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 No niin! No niin! No niin! No niin! Mä en selasa. No en mä tiedä, ku mä oon nyt reippaamaan ihan huomioon. Oh my days! Nice. Okei, mikä tää syys pyytkö? Ai saakeli. Of course, Magi! Ei vittu, tää on meistä toisen roundille. Joo, Aare joutuu vielä 10 minuuttia. Mua piti lähteä saakeli, se sohti äsiltä. Ai saa. Joo, se on sun pakko lähteä. Ei oo! Kritikaaliset momentsit täällä tuli. Ei se tulee ihan just tänne ja apinan raitulle ja varmaan sammuttaa. No ei se sammuta, kun nää vittu tapaat se, jos se sammuttaa. En mä pysty tappaa Aaro. No et kyllä pysty. Miten meikä? Ai saakeli, kuka tuli ovesta sisään? Ei tullu Aaro teistä. Kuka tuli ovesta sisään? Ei. Elä, vittu, se on kriittiset tilanteet. Elä. Se on kriittiset tilanteet. Sano, että Eemi sanoi, että yksi peli.
Elä! Remind me of myself when I was younger. That a compliment? You be the judge. Okay. Thanks for the compliment. There's order. Order to the door. Oh, venture behind. Oh, sama ja jummi johonkin hedelmäkoriin. Pocket, se on Pocket ja Windowi molemmat. Anna niille nyt. No niin. Kyllä se antaa antamaan kunhan Pockettia. Anna vaan, anna vaan. Kirikon paskuu. Pointti! Siinainien siinain. Siinainien siinain. Ihan vituu sama. Täällä on joku vitu Ventura jäätelöskin. Mä kyllä Venturalla ikinä tässäkin näin vittu vaan vitu. Okei. Onhan se, kyllähän se heti kun tulee non-binary hahmo. No voi vittu. Ei mulla mitään vasta Baptista, vaan mitään Traceria vastaan. Mulla jo Jack Morgan. No ei niin, mutta nekin kuuluu LGBT. LGBT. Ai siis mikä kuuluu? Noniin. Tracer, Baptiste, Ventura ja Soldier. Mitä vittua? Tää on ihan vitu bullshitti tää vitu peli. Joo! Se on heti kun Doom on pois pelissä, niin heti alkaa onnistua. Mitä mä apkan? Mitä? Haa? Mitä? Jahu, mitkä nää mun refut on? Tää kaveri ei pärjää mulle. Vittu, mulla on hyvät refut. Mä oon blokkannut. Jeps. Mikä saatella sinä on? Okei, lähetä Ine, Jope. Lähetä Ine. Mitä vittu? Eli? Jeps. Lähetä Ine, lähetä Ine, lähetä Ine. Lähetä Ine. En kuollut, otin kolme vittu. Lähetä Ine, lähetä Ine. Ei enää lähetä sinne Ine. No, okei. Hittasin ilmasta hedyn just. Tähän. Pana yks. Okei, double kill, sit lähetään. Lähetään lähite. Live Weaver potkiin coming! Mitä on vittu mä teen täällä hahmolla vittu? No. Ei vittu siinä on. Ei vittu nää. Ei saa. Joo, vittu mikä nano. Onko sulle tilillä 2 euroa? Haluu? Hello team? Hello. Haluu? Hello. I might need like a little bit of a pocket now. Yeah, of course. Anna niille. Ei ollu heri. Mitä ei ollu heri? Mitä vittua ei? Meikä kärrää täällä. Ui. Meikä vettää hullua settiä täällä. Vittu oli niinku meikä vettää. Selvä! Okay. Joo! Klassikko perä. Amerikan perä diino. Tuo on niinku vörstetti perä diino lopu. Tää on taas seniä. Tää on poukikokka. Of course, papa. Jep. Mulla springii tällä kisaa sikuja. Pidot. You're embarrassing me. Liikumalaitari. Ei vitu, vitu, vittu! Vissiin petekoon soulia. Attackers incoming.
interviews in my brain hurt. Has it by the crib in the heels. Inside is something else she interviews. I'm a kissing on this train, bitch. I step in heels. Got my head hurt. I've been calling so many damn bills. Now my brain hurt. I said by the crib up in the hills. Got a beat, but it's I got mad black forgy wheels. All this shit got slight, I got right, I got big bills. All these diamond bite, yeah they fight, they got big meals. Got my money up, by myself, fuck a big deal. All this I don't want fuck, now that I'm up, I'm a big deal. We some rock stars living, we live all pills. Bitch, this drink I got is real, I just cracked the seal. Bitch, you ain't touch the meal, you know how I feel. Yeah, I just heard that it deal, I make money still. Yeah, I didn't say why you talk about being but it's shit for one of my twins and ring them up, bro. I just hit LV with a 20. I got zero now. I just took a pill, just purchased 20. I can't feel now. Yeah, I get numb cause I'm dumb. All my brother reach still. All we got is undone. I can't even sign for less than a meal cause I want one. Yeah, I just bought a building. Watch the garbage, pussy!